ja buugi. Hyvältä näyttää niin kuin kuuluukin. Mitä äijät, mikä buugi? Mä oon messis, mitä ikin tapahtuukin. Yeah. Tosi äijät ei tanssi ne buugaa. Liiket hallus on wavy ja muu maa. Päällä strobo niin mä liikun kuin robotti. Mä näille nimeille kuin lottopotti. Hyvältä näyttää vai mitä äijät? Mulla on tunne että tänään on pääpäivä. Jengi kasaan taas saatiin. Hommat seis kun me astutaan baariin. Kerro. Lauma siirtyy tiskin päätyy juuri. Meit on dösällinen johon kääntyy nupit. Mikki auki joten säätyy rundit. Ei sit annuttakaan turhaan jää hyökundit. Tänään lähtee kun palkat tuli. Kato rankat duunit vaatii rankat huvit. Ja vaikka alle vähän tankattu, mä jigaan priimaa, en sattumiin. Skaala! Nyt on kunnossa puitteet ja musiit ja mulla on taskut täykää tei. Mitä äijät, mikä buugi? Mä oon messis, mitä ikin tapahtuukin. Ja se on varma, että tänään lähtee, ne ei pysty pysäyttää mei.